No niin, aloitellaan tästä tätä meidän kanavan videoita. Minecraft Let's Playtä lähtee tästä. Rakennetaan toi maailma, niin päästään pelaamaan. No niin. Kiva, että päästiin suoraan tänne kylään. Täällä on mukavasti aina. Mitä helvettiä? Mitä vittua ne putoilee siinä? No. Kyllä mä sen tiedän, että Kreiveli putoo, mutta sillä, että kuka ihme laittaa sen tollain. No, mennään sun ensin käymään kuitenkin Smithillä ja hakemassa vähän tavaraa, jos siellä olisi vaikka testi. Teksturinahan on Joxel-päkki. Ja onhan täällä tavaraa, oi että. Päästään elämässä ihanasti eteenpäin, kun saadaan täältä vähän tavaraa ensin täältä kylästä. Ois tosta noita pressure plateja ja fensejä ja portaitakin vähän mukaan. Niin, tosiaan, mehän aloitellaan tässä nyt uutta kanavaa. Ja tarkoitus olisi, että tänne tulee kaiken näköisiä pelivideoita, että saatte sitten itse päättää. Tai saatte itse kysellä. Tai laittaa kommentteihin, että mitä pelattais. Ja mä laitan ton texturipakin linkin descriptioniin. Niin saatte sen sitten itsellenne, jos tykkäätte. Tässä nyt keräillään vähän ensin. Mä tiedän, että tää näyttää tylsältä, että keräillään vähän tavaraa tätä kylästä, mutta kun tää on niin hirveän hyödyllistä ja helppoa vaan ottaa täältä tätä tavaraa. Mä keräilen tästä vaan semmoset tavarat, mihin tarvii enemmän kuin yhden vuoden plankin esimerkiksi, että saa sen tehtyä. Eli pääasiassa fensejä, portaita, slabejä, kaikkea tämmöstä hyödyllistä tavaraa, mitä ehkä tarvii. Sitten myöhemmin. Tosiaan. Tavaraa on nyt jo ihan kivasti, vaikka jo vasta kun käyty Smithillä, ja nyt otetaan tästä vähän ruokaa, että päästään sitten. Voidaan vähän syödä sitten. Se on kiva, koska näitä Jalmarilla näillä on melkein aina, siis kyläläisillä, ei Jalmarilla, kyläläisillä. Näillä on melkein aina ruokaa valmiina täällä. Näiltä on vaan hyvä ottaa. Sitten kun näillä on näitä lyhtyjä, täällä näitä lyhtypylväitä, niin näistä saa villaa ja sitten saa tortseja. Tää on ihan hyödyllisiä kans. Ja sitten se, että nyt ei tarvii miettiä pääasiassakaan sitä, että ottaako näitä kypsiä. Minä nyt näköjään otan näitä kypsiäkin ensin tästä, mutta kaikki voi ottaa, koska näitä ei ole tarkoitus jättää tänne kasvamaan, vaan viedä itse. Ja perunaa tästäkin tulee ihan kivasti ja sitten saadaan porkkanaa ja vehnää, mutta ensin vähän perunaa tästä kivasti otetaan. Niin, sinne kommentteihin sitten sitä, että mimmosta ai niin, ei sitä pitänyt ottaa. Niin mimmosta peliä haluatte nähdä? Ihan Let's Playtä tai ihan vaan perus sekoilua ja spurkuiluakin voidaan tehdä. Et ihan sitä vaan mitä te tykkäätte, niin sitä laitetaan. Perunoitakin on tullut jo ihan kivasti tähän vaiheeseen. Tosta otetaan ovi talteen. Sitä saatetaan tarvita. Tai tarvitaankin. Sitten otetaan tosta pressure platea ja fenceä. Ja stiresia lisää. Oiskohan täällä niitä kivisläbejä täällä talossa? Oi, on täällä kivisläbejä, ihanaa. Laitetaan noin turhat tavarat pois tuosta vyöltä ja jätetään toi breadi ja pikakset ohi ja otetaan vähän tästä släbejä, kun näitä näyttää olevan täällä. No otetaan tästä lattiastakin, kun näitä nyt on. En minä kyllä tiedä, mihin mä näitä käytän, mutta ihan sama. Otetaan nyt kuitenkin, kun näin hienoja släbejä tässä on. Sitten otetaan vielä lisää ovea tosta. Miten mikä voi olla, että mä oon nyt jo 4 minuuttia kuvannut. Oi. Pystyypäs sitä paljon kuvaamaan kerran. Tosiaan, siis Facebook-yhteisöä meillä on. Se tulee tonne descriptioniin, tulee Facebook-sivu. Ja descriptioniin tulee myös Twitter-sivu. Twitterikin meillä on jo. Se on muuten mun mielestä ihmeellistä, että tehtiin kaikki sosiaaliset mediat ja muut ennen kuin tulee se ensimmäistä videoa, mutta nyt tulee video. Ja
Facebookissa voi käydä tykkäämässä ja Twitterissä voi käydä seuraamassa, että niitä päivitellään sitten aina kun tiedetään, että tulee videota tai tarvitaan ihmisten apua, että tarvitaan paljon pelaajia tai vastaavaa, niin sinne tulee sitten tietoa. Striimit meille todennäköisesti tulee Twitch TV:lle, jos ei mitään ihmeellistä tapahdu, mutta striimiä tulee aikaisintaan ensi perjantaina 7.6. Mutta se ei ole nyt varmaa. Siitä tulee sitten Facebookiin lisää tietoa. Tästä nyt vielä vähän tätä. Oi, siellä on possuja. Vois niitä käydä tappaa kohta, mutta ei ihan vielä jaksa. Tästä vähän puuta ja sitten vähän vehnää, niin saadaan ruokaa paljon. Tai ei siis puusta ei saada ruokaa, mutta vehnästä saadaan ruokaa ja puuta tarvitaan muuta. Siitä vähän potaattejakin vielä. Minkäs takia mä nyt otan noita lainkaan yhden? No, otetaan nyt kuitenkin sitten. Ruokaa se on sekin saatana. Sitten. Täältä lisää ruokaa. Nam. Otetaan tosta yksi palanen pois. Päästään tonne helposti tonne päälle. Joo. Tää on mä tiedän, että tää on toi tylsää tää kylässä pyöriminen, mutta tää on aika tarpeellista, kun melkein miettikää jos ite pelaatte, niin melkein aina kun ite pelaatte, niin ihan varmaan kun löydätte kylän, niin ihan varmaan greffitte sen. Ihan varmaan haette sieltä ihan kaiken mitä irti saatte. Hypitään nyt vähän näette kasvimaillekin, että saatana paskasäkit. Fuck you. Voiko muuten olla, että mulla on jo yli stäkki porkkanoita? Miten niitä on nyt niin paljon tullut? No, perunaakin tarvit. No niin, mulla on yli stäkki jo perunoitakin vai? Perkele. On. Ylistäkki. Ei, onko mulla yli stäkki porkkanoita? Oli varmaan. Tosiaan. Lisää mahtavaa ruokaa tänne. Sielläkin on muutama oktopillu siellä vedessä. Joo, ja jos jotkut nyt sitten ihmettelee, että miksi kanavan nimi on semmonen. Niin se oli nyt ensimmäinen kun tuli mieleen ja oli vapaana. Ja hyvin vähän on YouTubessa nykyään kanavan nimiä vapaana ja vaihtoehtoja. Sitten kun siihen täytyy se Google vielä tehdä samaa, niin sitten se on se vielä enempi tulee haastetta sen kanssa, että sais semmosen nimen, mikä ei ole valmiiksi käytössä. Lisää tätä ruokaa nyt vaan, porkkanoita ja perunoita ja mitä kaikkea täältä löytyykään. Tosiaan Minecraftissa pitäisi tulla pian päivitys, mistä tulee hevosia. Tämäköhän niistäkin on hyötyä, saadaankohan niistä metwursteja, kun ne tappaa. Saadaan jotain jalosta ja naudanlihaa hernekeittoa kuitenkin, kun sekin tehdään hevosista varmaan nykyään saata. Joo, on mulla yli 2 täkkiä noita porkkanoita, perkele. Nekin täytyisi jaksaa kypsentää noi perunat sitten joskus. Ei ollut kuin yli stäkki vastaan. Seedsejäkin on no perkeleesti. Täytyy tehdä toi pöytä. Saadaan tehtyä kirves. Ovea ei varmaan vyöllä nyt tarvita, tehdä vähän tikkuja tosta. Joo. Kirves siitä. Sitten jäi 1 ironi. No ei se nyt. No tehdään swordi nyt sitten vaikka puusta, kun sitä kertaa on. Time to strike. That's achievement get. No. Yö tulee kuitenkin pian. Ironit on siinä. Tarvitsisiko sitä vielä tehdä jotain työkaluja? Tuskin sitä lapioa nyt tarvii. No. Puuta voisi ottaa tästä farmeista, kun sitä on tässä kivasti ympärillä. Niin otetaan sitä vähän tästä. Tai no vähän. Kaikki mitä irti lähtee, saatana. Voi pirsi, sieltä tulee nyt sitä vettä. Ei oo yhtään kauan. Ei. Minkä takia toinen kukkanenkin piti tulla? Perkele.
Joo. Jatketaan, piti käydä vähän syymässä tuossa välillä, niin jatketaanpas. Niin tosiaan, siitä on nyt puhuttu, että uusi kanava on tullut ja sinne tulee nyt videota ja Facebookia on ja Twitteriä on ja pian on toivottavasti Twitch TV:ssäkin striimivaihtoehto. Mitä noin jalmarit on? Mitä noin kyläläiset tekee koko ajan? Ne vaan työntelee toisiaan ympäriinsä täällä kylässä. Ihme porukka. Pitää vähän niitä kasvimailla, saatana paskasäkin. Voiko olla, että 47 raakapuuta saa vittu yhdestä Jalmareiden farmista? No, kai se sit voi olla. Nyt jätetään toi tohon, että päästään sillä, että ei tuu vettä niin helvetisti tänne ympärille. Toisaalta, niin naamakuvaa ei tuu vielä varmaan ihan vähän aikaa. Mikä kaikkea muuten onkohan mulle jäänyt Peacefuli päällä? Todennäköisesti on jäänyt muuten. Jaa no, tuskin se nyt sitten niin pahasti haittaa. Tälläkään talossa on vittu mitään sisällä. Yksi Jalmar. Tai on kyläläinen. Minä sanon niitä Jalmareiksi, on huvittaa. Yksi kyläläinen. Se on joku hyvä talo nyt itselle tästä. Katsotaan. On mulla Peaceful. Laitetaan Easylle takaisin perkele. Kun ei nälkä kulu ollenkaan ja ei oo mopea. Ei yhtään kavereita täällä. Olisi kiva kun on kavereita enemmän. Niin. Hieno kuusilla taivaalla. Tarvitsisi varmaan tehdä jotain piakkoja. Joku suoja itselleen tai pölliä tosta joku talo ja sillain, mutta täällä on vehnää kasvanut päivän aikana. Ui. Otetaan se tuolla puulla, ettei tuo meidän työkalumme kuluu. Mennään tonne taloon sisälle. Pois siitä, sä oot häiritsevä ihminen siinä. Skeletoni. Hello. Pitäisikö käydä vetää se skeletonia turpaa? Tosta vähän kiveä. Laitetaanpas meidän pyytä. Ei jäi sitä vaan. No, laitetaan silti. Laitetaan pyytä nyt siihen. Sitten vähän tikkuja lisää tarvitaan. Ja tehdään kivimiekkaa. Saadaan hiukan tehokkaammin sitä skeletonia vedettyä turpaa. Jätetään se siihen vaan, joo. Pitäisikö laittaa chestiin kaikki tavarat? Kyllä, tehdään. Juu. Steve nyökyttelee meille siihen tahtiin, että kyllä täytyy nyt tehdä niin. Ensin mennään vetää sitä skeletoniturpaa. Kyllä mukaan näe meitä näin kauas. No niin, nyt se huomas. Ai, ei saa ampua. Hyvin tuhmaa tommonen, ei saa. Turpaan sinua. Kuole homma. Niin. Achievement Monster Hunter. Sain vaan 2 luota. Miksi ei siltä saanut esimerkiksi... No vittu, antaa olla. Mennään takaisin tänne. Boom. Chesti nytten. No, leipää sitten. Lisää mielenvikaista leipää. Saadaan vähän ruokaa. Tehdään chesti. Ei kun meillä oli jo chesti, ei me sitten tehdä chestiä, ei. Meillä on jo. Laitetaan chestiin kaikki tarpeellinen. Ja tarpeeton, mutta laitetaan kuitenkin sillä, että ei jää itselle oikeastaan mitään. Sinne vaan kaikki, se miekka voidaan ottaa takaisin. Kirvestä ja pikaksia tuskin nyt tarvitaan, mutta miekat ja leipää. Päästään tappamaan vähän noita monstereita.
Possujakin on täällä muuten ihan kivasti. Vois mennä vetää vähän possuja turpaan. Possu, tuli pois sieltä. Turpaa saatana. Possua turpaan, possua turpaan. Saadaan nam pihviä. Lisää pihviä. Nam. Oi, creeper my friend. Oh, perkele. Miksi ei sit sano yhtä elämää? Miksi ei saanut yhtään vahinkoa? Miksi menettänyt yhtä harttia? No, ihan sama. Miksi nää kaikki nyt räjähtää tänään? Nää ei tykkää musta nyt yhtään. Miksi? Ei tykkää. Vähän leipää naamari. Ei ne creeperit ollutkaan mulle kilttejä tänään. Yleensä ne on niin kilttejä, että antaa ruokaa. Niin, tähän vielä piti pistää loppuun, kun loppuu tuo kuvamateriaali, niin tästä vähän kesken, mutta se nyt pätkäsee tosta hiukan ja jatkuu kyllä, mutta joo. Pelin ääniä en muistanut laittaa päälle, koska mä Minecraftin äänestä tykkää ollenkaan. Niin se on ihana, creeperi tulee vielä sieltä kivasti. Et vittu räjä, no niin. Nyt se heitteli minun kaikki tavarat tänne, raha perkele. Sieltä vähän mutta tulee tavaraa. Oho. No mennään ovesta sitten kun ei päästä siitä. Minne nyt saatana. Niin, tavaraa, kiitos, nam. Kaikki on mukana. Sitten tosta noin pöytä mukaan. Nyt ei oo invi täynnä. Niin, off-screenillä kun pätkäs toi nauhoitus, niin käytiin Kastlessa. Ei käyty Kastlessa vielä, ei käyty, anteeksi. Mutta treidattiin vehnää tuon meidän Jalmarin kanssa, saatiin emeraldi. Sitten treidattiin jonkun toisen kanssa 1 emeraldi 3 glowstoneen, ja nyt meillä on glowstoneakin sitten. Nyt sitten seuraavaksi pitäisi mennä varmaan se Kastlessa käymään. Muistin, että kävin, mutta en käynytkään vielä. Mennään miekka, no se on spideri, ihana. Lisää mukavia ystäviä tulee sieltä. No niin, tulee nyt tänne. Eikö se näe kunnolla valosalla? Minkä takia se ei nähnyt, vaikka mä menin niin lähellä? Ihme äijä. No, joka tapauksessa. No, tää on skeletoni kuollut. Invini täys vittu, että ei saada yhtään mitään enää. Graveli on ihan turha materiaali, ei sitä tarvitse kettä. Tonne linnaan nyt nopeasti haluaa käydä. Päästään sen jälkeen vähän vaeltamaan. Täytyy löytää sinne hyvä asuinpaikka, sitten kun on invi täynnä. Mutta nyt ensiksi. No, mä arvasin, että täällä on porukka. Onko enempää? Eikö ole? Ei sitten. Ei väkisi, saatana. Niin, villat pois. No, niin, en tietysti saa niitä, perkele. Musta villa pois, ei tykkää mustasta villasta, tykkää vaan, no, rasisti, mutta ihan sama. Mustat ovat ala-arvoisempia. Oranssi on paljon parempaa. No samanlainen sänky siitä tulee, että sillä se ei ole mitään väliä, mutta... Onko siellä ystäviä? Taas lyhty tänne, täällä on liian pimeää. Niin. Noin. Nyt se ei voi enää räjähtää. Onko siellä joku? Ääni kuuluu, mutta oliko siellä joku? Ei siellä sit varmaan ollut. No. Otetaan nyt nämä tavarat täältä pois. Meillä on kirväskin ja kädellä hakataan silti. Bursting with stuff. Kultaa. Mitä voisi heittää pois? Ei. Sandstone pois nyt.
Lanka. Vittu tuota sandstone. No niin, tulihan se kulta sieltä. Kultaa. Oi, ihana emeraldi. Boneja. Niin pitäis mulla invi taas tän. Cobblestone voidaan heittää pois. Routine flesh heitetään sinne, koska ei me semmoista syödä. Diamond. Ihanaa diamondi. Tääs vois heittää. Jotain täytyy taas viskasta menemään. Kukkaset pois. Ei semmosia käytetä. Ei tarvita. Chesti mukaan ja... Siitäkin chesti mukaan. Sit lähtee. Saadaan tortsikestä täällä tarvitse ketään. Siellä ei oo ketään. Hyvä vaan. Tortsi mukaan. Niin ja jos joku nyt sitten kiukuttelee, että ei otettu TNTtä, niin en minä semmoista mihinkään käytä. Minä tarvis sitä mihinkään. Villaa tarvii, koska tehdään sänkyjä, niin siihen tarvitaan villaa. Mut tosiaan nyt täytyisi lähteä etsimään joku hyvä paikka. Jos ei parissa minuutissa löydy, niin yleensä silloin mä en ota. Täytyisi etsiä vaan joku hyvä äkkiä. Ei mennä sinne aavikolle, mennään mieluummin tästä näin suoraan ja vedetään vähän possuja turpaa samalla. Ihanaa. Pumpkin. Ai niin, en mä saa sitä, kun mulla invitään. Siitä se ei tarvita noin paljon. Käytä miekkaa ja vedä possua turpaa. Saa pihvi ja syö iloisena. Ja yleensyöneenä tulet läskiksi. Ja niin. Vielä tähän... Tässä on aika hyvä paikka, niin vielä tähän loppuun tässä pienet mainokset. Striimiä tulee siis ehkä perjantaina. Ja YouTube-kanavaa saa subata mahdollisimman paljon. No, et se nyt tietty yksi henkilö ei voi kerran, mutta siis kuitenkin subata saa mahdollisimman paljon. Ja kertoa kavereille, tykätä Facebook-sivusta, seurata Twitterissä. Ja kirjoittakaa kommentteihin, että mitä haluatte, niin kyllä tää varmaan sitten saadaan kunnolla rullaamaan tämä meidän homma. Tosiaan ensi kerralla, jos tätä nyt jatketaan, niin ensi kerralla ruvetaan sitten tekemään taloa. Et se on nyt sitten ensi kertaa, moi moi!